Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja hyvää kohtaa uutta vuotta. Tämä jakso ilmeisesti tulee pihalle 31. päivä, jos mä oon laskenut ihan oikein. Eli pelataan Surviving Marsia ja mistä täällä jäätiin? Tuolla on jotain näköjään aika paljonkin jo vihreää, mutta aika hitaasti on edennyt tää tämmönen kasvillisuuden levittäminen tänne Marsiin, 0,29%. Mut joo. Tarvitsi näköjään noita siemeniä tilata lisää. Itse asiassa tonne muuten voisi laittaa tuossa 180, niin se, jos täällä jossain muualla on niitä, niin lennättäisiköhän ne tänne? Tässä ei ole mitään niinku sellaista prioriteettijuttua. Just, niitä on... Niitä on nyt sitten joka paikassa. Eli pitää kieltää niitä... oikeastaan fuel, ei se tossa kohtaa. Eikun itse asiassa tossa muuten... No kyllä noi droonit osaa ladata sen täällä. Niillä on laaja alue, ei mitään hätää. Joo, kielletään tää seed sit täällä joka puolelta. Oho, seeds. Ja myöskin toi food, jos sitä on täällä liian kaukana, niin sekin on varmaan ihan hyvä idea. Mitä? Täälläkin on kasvillisuutta. Okei. Okay. Niin, vauhti täysille tosta muuten ja... Nämä vanhat akut vois poistaa käytöstä. Mitäs tuolla? Niin, tässä oli oikeesti... Joo, tää oli tämmönen kunnon alusta, että ei mahtuu niitä. No. Highest, 81%, 6%. Eli se etenee jollain tapaa ainakin. Sector scanned. Call complete, reward, Sue Hofkin Institute prefabs. Ah, deep scan 30 sectors, okei. Okay. Joo. Mitäs tää alue? Eli joo, nyt tää koko linja on... Se on ihan valvottu tonne suurelle domelle asti. Eli, mitäs täällä? Pitäisköhän tää toinen dome vähän niinku starttailla? No, siinä on aikamoista riski kyllä, että... Pitäisikö machine parts? Niin, machine partsit muuten, mikä on tilanne? Niitä on ihan pirusti täällä siirtokunnassa. Joo. Mutta tää on pikkasen hidasta tää toiminta ilmeisesti täällä. 6 pottia. No kyllä niitten niinku pitäisi rakentaa tätä. Ai niin, nää on laitettu vaan pois päältä. Eli... Ja landing pad on tossa. Okei. Okay. Tarkistetaan nää... Joo, näkin on... Joo, nääkin on kunnossa, ei mitään hätää. Okei, elikkäs... Skannataan... Lisää sektoreita. Hei, tuolla olisi muuten vettä. Ja tuolla olisi vettä. Kun meillä on vähän niin kuin sellainen pieni vesipula niiden mysteerivalojen takia. Niin pitäisköhän... Oho! Nyt voidaan muuten itse asiassa lähettää kummatkin raketit takaisin maahan. Nyt kun tuota polttoainetta, sitä on sitten ihan pirusti. Niin täällä oikeasti voitaisiin niin kuin olla koko ajan pyörittämässä näitä raketteja edes takaisin. Nyt on sen verran hyvä tilanne. Mut joo. Mitäs tää water reclamation? Recycles up to 70% of the water used in the dome. Okei, tässä medium domessa on vaan yksi pyre paikka. Millais se muuten? Se vie 10 polymeeriä. Täällä ei ole ihan tehty vielä loppuun näitä liitäntöjä näköjään.
Ei, tämä dome kyllä pitäisi saada niin kuin käyntiin. Specialization. Nyt tarvitaan... Niin, botanisteja muuten tarvitaan, kyllä. Katsotaan, millainen ryhmä sieltä tulisi. Geologeja tarvitaan ihan pirusti. Ei turisteja. Mitä sen arvo oli, vaan senior. Ei sellaisia todellakaan. Mä en tiedä, tekeekö ne enää hommia sitten. Onko tässä joku semmoinen juttu? Age group. Joo, se on laitettu kyllä pois tuolta noin. Vanhemmat. Eli mitäs tässä olisi? 22 tyyppiä. Botanisteja 6. Hyvä. Geologeja hitosti ja no specializationeita ton verran. Mutta. Yksi medikki, yksi officeri. Sitten onkin raketti täynnä jo. Vähän sillä heikosti nyt tota. Launch anyway. Eli tää dome on valmis tai ei ole valmis. Mutta tehdään kaikki valmiiksi sitten. Yritetään tehdä kaikki valmiiksi siis. Mitäs meillä on? Sähkö on huonosti. Vitsi, polymeereja täytyy varmaan tilata. Research complete. Metallia pitäisi olla niin kuin käytännössä rajattomasti. Niin näiden huoltaminen ei pitäisi olla mikään ongelma. Noi. Ja onko tämä RC Commander, tuodaan sekin tänne alueelle. Auttaa bottikuorman kanssa. Toi voisi kerätä vaikka roskia tuolta. Ai niin, meillä on RC Exploreria, kun se tuhoutui silloin. Silloin. Pääjuonen tekemisessä. Resources are low. 56 ruokaa, eli toi varoitus oli vähän ennenaikainen. Life support. Fungal farm. Mä en tiedä, tää fungal farm, tää on varmaan hyvä. Funding received. Funding. Ai niin, rare metallit. Tyki tehdä tuohon tommonen putki. Mä luulen, että kyllä... Noin. Mitä? Loppuu noin resurssit aika hyvin kesken. Niin. Erityisesti noin... Polymeerit. Voisi tilata 10 pottiakin ja... Sitten ruokaa. Vitsi, kun menee kaikki raha tämmöiseen. Tää nyt on... Toi on niin pienen prioriteetin homma, että ei... Olkoot. Okei, niin betonia nytten tarvittaisiin. Yllättäen se olikin se ongelma. Sector scanned. Joo. Resources are low. Are wisps alive? Perhaps a non-carbon-based life form? Are they intelligent? Okei, elikkä nyt onko ne älykkäitäkin sitten vielä? Still two pillars of Tenuous life as we know. There's discussion going on Mars. Okei. Eli toisin sanoen ei vielä tiedetä mitään lisää. Hetkinen.
Ah, ne passengerit saavu. Jos niitä pidetään hetken aikaa siinä aluksessa, niin se ei maksa mitään. Ensin pitää... Dome Services on meinaa semmonen, että oho, Megamall olisi aika kova juttu, mutta toi polymeeri hinta on aika korkea. Production. In construction size maintenance. Okei, eli polymeerejä pitäisi periaatteessa olla tarpeeksi, mutta aha, noikin on vähän pyörähtänyt toisinpäin. Eli security station. Laitetaan se tohon nurkkaan. Sitten tarvitaan opener gym. Sitten tarvitaan infirmary. Meillä on joku perusterveyspalvelut täällä, niin noin. Ja sitten siis pitäisikö toi Megamall tehdä? Maintenance 5. Ai niin, tämä maksaa 15 koko tehdäkin, että toi on vähän liikaa. Tehdään näitä pikkupalveluita. Grocer. Polymeeria. Diner. Ei, tää on hyvä. Hetkinen, teikö mä jo sellaisen? Ai niin, nää muuten vaatii kaikki niitä... sitä väkeä, jolla ei ole spesialisaatioa. Damn. Tästä tuleekin muuten hirveä sotku. Voi voi. Available residences on Mars 45. Ei vielä. Katsotaan, mikä tilanne tähän oikeasti tulee kohta. Tuossa on vähän niin kuin... Global Load Heavy. Näillä voisi kieltää ihmisten liikkumisen täällä Marsin pinnalla muistaakseni. Mutta periaatteessa mä haluaisin, että geologit erityisesti muuttaisi tänne. Miksei tää toimi? Okei. Okay. Onko mennyt niin huonoksi, että... Mites toi tolla tavalla muuten? Täällä on kaikki tommoset, joilla on spesialisaatio tuohon hommaan, niin töissä. Ja taas näitä rakennuksia. Geologeja kyllä on siellä. Ja okei. Okay. Ruoantuotanto on puolittunut. 1, 2. Art store. Machine parts. Small electronics factory. Täällä on jotenkin kummallisesti kyllä nyt kaikki hommat. Onks noita... Ehkä nää ei kulje näitten domeen välillä ihan niin vapaasti kuin mä luulin. Vai? Ei kun ei. Tuolla on 3 officeria. Residence, bla bla bla, specialization. Eikö se on seniori? Aivan. Elikkä ne on jo niin vanhoja, ettei ne enää tee töitä täällä. Onko se sillai? Clark Lee. Katsotaas. Joo.
seniorit ei enää tee töitä täällä. Elikkä ne on nyt turhaa painolastia ja tää homma niin kun alkaa kaatuun. Kaatuun sitten jo tuolta suunnasta. Mielenkiintoista. Toi on tommonen... Mielenkiintoinen lisä tää homma. Että noinkin voi käydä. Että mitäs mä sitten noille keksin? Onko täällä showsolla? Olisiko semmonen, että seniorikin voisi tehdä vielä hommia? Ei, mutta tätä sosiaalipuuta, niin tätä pitäisi varmaan tutkia alaspäin. MDS-laaseri. Toi muuten voisi olla aika hyvä. Yksi meteoriittimyrsky on kyllä tulossa jo, että siihen tää ei ehdi. Milestone achieved. Häh? 100 kolonistia. Nice. New colonists have arrived. Okei, 22 ihmistä tuli tänne ja tää dome on vähän keske. Eikä sillä lailla niinku ihan vähäkään. Hei, onks täällä muuten tehty kaikki tarpeellinen? Meinaa storage, depot, food. Oikeastaan voisi laittaa tohon. Ja tähän desired amount 50. Ja onks täällä desired amount 100? Okei, täällä on vähän rankempi toi. Laitetaan 50 sinnekin. Ja sitten kielletään ruoan varastoiminen niin kuin joka paikassa, missä sitä ei pystytä oikeasti hyödyntämään. Se on aika tärkeää tässä vaiheessa. Okei. Mikäs meillä on tilanne? Hetkinen, onks tää? Tää on RC Commanderi. Vois unloadata vähän tonne kaikkeen. Sector scanned. Tohonkin täydelle toi. Food consumption on 20. Joo. Ei hyvä, ei hyvä. Dust storm approaching. Ai dust stormikin vielä. Ai meteoriittimyrsky ja toi perusmyrsky tulee samaan aikaan. No niin. Tää menee varmasti hyvin. Noin. Mikäs täällä nyt oikein on tilanne? Täällä on betonista niin ihan mieletön pula. Okei, se hidastaa niin kuin koko hommaa nyt pahasti. Tuossa olisi niin kuin droneja tuolla. Täällä olisi 10 dronia, mutta mä haluaisin saada ne vähän niin kuin töihin. Tuonne muualle. Sector scanned. Yhdeksän ruokaa tuotetaan. Storage service buildings. Toi on aika huono nyt toi kokonaistilanne. Tässä meillä on machine parts ja se on ihan tasapainossa. Polymeerit ei todellakaan ole tasapainossa.
Täällä on niin monta asiaa päin persettä. Tämä voisi ihan sulkea kokonaan. Arstore yöllä päällä. Mä luulen, että nyt täytyy vähän priorisoida näitä hommia. Yksi työtön. No specialization. Anomaly found. Can't be assigned. Not looking for a job. Mitä? Okei, se lähti toiseen domeen. Siinä oli vaan tommonen juttu. No niin. Noin. Geologit. Niille ehdottomasti näitä hommia. Nyt siellä on kolme tehdasta, tai tehdasta ja tehdasta, tuosta mineria, jotka pumppaa rahaa sitten maan alta. Suorastaan, että... Yksi työtö. Vitsi, kun täällä täytyy... Nyt on 5/5 tuossa polymeereissä. Aika hyvä. Joo. Tilanne on ihan ok. Yes, China will scan planetary anomaly. Hei! Olisiko se Antares? Mitä siinä luki? Breakthrough. Lähetetään Antares tuonne. Sector scanned. Sitten, mikäs toisen raketin tilanne on? Sekin on lastattu täyteen vähän vääriä asioita, mutta onko täällä mitään? Medikkejä. Capture meteors. Mikäs tästä tulee? Rahaa tulisi aika paljon, mutta ei oikein ole varaa tommoseen. Joo. No okei. No lähdetään toi tutkimaan tuota planetary anomaliaa toi toinen. Jaa, se lähtikin jo. Kun täällä on medikkejä, on 3. Eli sitä toista tehtävää ei voi tehdäkään. Renegades in Dome, 1. Niitä oli yhteensä 4. Koko Marsissa. Se näkyy jostain. Tossa. Breakthrough discovered. Eli ne on siellä alkuperäisen domeissa. Hei, toi kuulostaa aika mystisen hyvältä. Okei, mitäs meidän sector ruokatilanne scanned. On edelleen surkea. Niin on, mutta sähkötilanne on aika huono. Eiks vaan? Missä se on se tuolla? Siellä on aika paljon sähköä säilyttynä, mutta. Toi hemmetin dust stormi kun tulee, niin tää olisi kiva saada tää toinenkin akku täyteen. Energian tuotantoa pitäisi lisätä jo paljon, mutta siihen ei ole helppoja ratkaisuja. Enää jäljellä.
Tietysti metallia on helppo hankkia lisää, mutta... Niin muuten... Sector scanned. Täällä kaivaa näin moni metalleja. Mä luulen, että jos sieltä vähennetään väkeä, niin ne saataisiin tonne... Oikeastaan muuten ruoantuotantoa. Ja polymeerituotantoa. Ei mikään ihan teille ratkaisu, mutta... Oho. Ei ihan teille ratkaisu, mutta... Eipä niitä paljon ole tarjolla tämän pelin aikana. Tai voisi lähteä jo maahan takaisin. Niin tämän domen ongelmat muuten, niihin ei ole puututtu yhtään. Service building we are not supplied with resources, shopping. Okei. Täällä on kaiken kaikkiaan ihan ok tilanne, mutta... Niin. Miksi tää edes tarjoaa senioreita, jos ei niillä tee mitään täällä? Ja täällä pitäisi olla samat filterit kuin aikaisemmin, että joo. Eli engineer, botanisteja tarvitaan lisää, ehdottomasti officereita tarvitaan, muut pari. Medikkejä lisää, geologeja nyt ei ollut saatavilla lisää, engineeriä. Lounge. Otetaan vaan tuommoinen lastiporukka. Ja käytännössä toivotaan parasta. Tehdään tänne avaruuspaari, niin kaikki on tyytyväisiä. Mitä semmonen kulutti se? Space bar. Joo, betonia, hyvä. Crozier, se täällä olikin. Joo, kaikki geologit on varmaan oikeilla paikoilla hommissa. Bensaa tuotetaan nyt muuten ihan... no niin. Bensaa tuotetaan liikaa. Jossain on split power grids. Okei, siellä ilmeisesti osui meteoriitti jo. Vai? Niin, ja nyt on tää hemmetin myrsky. Ei tota nappia. Nää suljetaan, ettei ne vaurioidu. Toi akku tulee oleen kovilla. Leak detected. Toikin on aika huono homma. Itse tästä pelistä puuttuu semmonen, että voisi selata saman tyypin rakennuksia. Voisi käydä noin kaikki voimalaitokset läpi. Kun mä oon rakentanut niitä vähän sillai sinne tänne. Mikäs? Niin, too far from working drone commander. Joo, toi on semmonen ilmoitus vaan. Vuoto paikattu. Toinen vuoto. Joo, mä luulisin, että... No, että se oli symbolia, niin se on varmaan korjattu jo. Tota noin. Ota voisi heittää vaikka tohon lastinsa. Resources are low. Oxygen. Store oxygen 20.
Ei hemmetti. 2 tuntia jäljellä. Okei, eli happivarastoja tarvitaan lisää. Funding received. Happi. Large oxygen tank. Se ei nyt auta tähän, mutta sitten joskus. Ja mä en tiedä, pitäisikö tehdä vesivarastoja tai suuria, mutta kun se saattaa houkutella lisää vaan noita... Mitä lie eliöitä, niin se ei välttämättä ole kovin hyvä idea. 20 passengeria tulee. Okei. New colonists have arrived. Nyt on muuten kodittomia sitten tässä. Oi paska. Sector scan. Joo, kodittomuutta ei välttämättä Marsissa kannattaisi viljellä. Avataan sinulle geologeille paikkoja tuosta. 6 polymeeriä jostain hiton kerrostalosta. Ai niin, tää menee tällä, joo. Voi ainoastaan vuoroa vaihtaa, eikä avata toista vuoroa, mikä on ihan loogista. Infirmary, joo. Olikohan niitä officereja tarpeeksi, että saisi yhden yövuoroa? Tosin tässä domessa ei ole renegadeja, joten... There are earthsick colonists. Okei. Nyt jo. No, mutta tuollainen kodittomuus Marsissa, niin mä luulen, että se on vähän sellainen... Sellainen, joka saakin ehkä vähän... miettimään valintojaan. RC-transportti. Okei. Sector scanned. Laitetaan kaikki voimalaitokset tuonne takaisin linjoille. Tää meni... Suurin akku on purkautunut lähes kokonaan. Eikö ne nyt saa sitä yhtä kerrostaloa rakennettua? Onko toi betonin tuotanto muuten? Betonia on 612. Olkoot pois päältä. Okei, dumpataan tohon betonia. Minnekään ei vielä droonit kato silloin? No viekin tässä kyydissä. Sector scanned. Ehkä tää pitäisi lähettää pois, niin noi droonit tippuu sitten sieltä. Noin. Täällä toisella drone hubilla meidän on pikkunen pula noista työntekijöistä. Noin. Noni. Okei, kuka on työtä? Aninoi, moving to the new dome, Pike 1. Mä en muuten edes tiedä näitten domeen nimiä. Full shopping. Oh shit. Okei, eli nyt on...
Vähän huono tilanne täällä. Ja huonolla tarkoitan, että aika paska. Sector scan. Voisi lähettää takaisin maahan ja tilata polymeerejä. Itse asiassa muuten menee kaikki raha siihen, jos tilaa noin paljon. Tilataan taas 80 ja tollain. Paljon RC Explorer maksaa? 400. Joo. Pakko tehdä tämmönen peli. Tää ei nyt mene kovin vahvasti, sanotaanko näin. Dome Services. Mega Mall. Xenup pois, no kaikki polymeerit. Tää polymeerituotanto tarvis saada jollain tapaa niinku paremmalle. Pyörii vähän paremmin. Okei. Pitäisiköhän muuten lähettää toi tonne, viedä vähän siemeniä manuaalisesti tolle. 5 colonists are earth sick. Sector scanned. No, mutta täällä on asiat aika hyvin tämän komfortin mukaan. Okei, average comfort on 54, mutta ihan ok. Joo. Geologit ainakin on hommissa. Se on aika tärkeetä. Our scientists have come forward with an experiment, hoping to improve our grasp of the wisp situation. Ahaa, eli nyt pitäisi tehdä large water tank. Okei. No toi oli hyvä, että en ole rakentanut sitä aikaisemmin. Funding received. Ai niin, siellä oli niitä varmaan yksi rare metalli siinä kyydissä, niin siitä sai tommosen ihan pikkusen korvauksen vaan. Service building house full. Shopping, relaxation, drinking, medical checks. Medical checks. Sector scanned. Okei. Domes without life support. Mikä toi oli? Varmaan sähköloppu. Perhana. Funding received. Näitten maintenanceen menee resursseja, mutta ei voi mitään. Tarvitaan lisää sähköä yölläkin. Paljon ne tuottaa? Power production 20 per tommonen. Toihan on aika kova. Loistavaa. Vaikka niin, ja sieltä tulee resursseja lisää. Laitetaan siitä alulle toi vielä Mega Mall. Colonists are departing. Departing colonist, voi perseen suti. Tietäis ketä ne sitten on. Joo, siellä oli yksi ainakin botanisti. Tää on vähän nyt vaikeeta ylläpitää tätä paikkaa. Ei, onks toi RC Explorer automaattiseen moodiin? Siellä on paljon anomalioita.
Niin on, mutta miksi näitä vanhoja ryöpellejä pidetään täällä pystyssä? Kaikki uusiin. Se ei tee hyvää energiantuotannolle, mutta... Voi voi. Noi korvaa ne. Mut joo, eiköhän siinä ollut hei päivän jakso. Tää vähän meinaa mennä pitkäksi taas. Katsotaan, miten tämä siirtokunta pysyy kasassa tästä eteenpäin. Mutta ei mitään. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.